Hyvää päivää. Hyvää äitien päivää. Hyvää äiti Venäjän päivää. Mutter Russiansdau. No joo, ei siitä sen, tai no kyllä siitä sen enemmän. Elikkä niin nyt on 8. päivä. Huomenna on sitten voiton juhla, Putinin bileet. Mites aiot juhlistaa? Putinin bileet. Onko popcornit jo ostettu? No niin, eli huomenna sitten maailmansota alkaa. Tehdään vielä yksi video, kun ehditään, ennen kuin maailmansota syttyy. Onko tetsarit jo pakattu? Onko rynkky jo ladattu? Joo, sittenhän se alkaa. Huomenna tehdään nyt vielä, kun ehitään. Ennen kuin alkaa rytisemään. Juu, elikkä voiton päivä. En tiedä, mitä se sitten, mitähän se Putin, niin mitähän voittoa se sitten juhlii. Ainakin kun lukee noita uutisia, niin se on, taitaa olla enemmän tappion päivä. Moskva upposi ja nyt taisi vissiin uppoksella joku toinenkin alus. Siinä sitten vaan voiton juhlaa viettämään. On se naurettava. Tää on mennyt ihan. Mä oon nyt vähän tohon kattonut vähän noita semmosia analyysejä tossa Venäjästä. Ne onhan se naurettavahan se on loppujen lopuksi. Ainakin toi niinku puut noi siis voiton juhla. Jotain 100 vuotta vanhoja juttuja tai joku toisen maailmansodan. Joo, juhlitaan sitä, kun ei muuta saavuttanut elämässä. No aina sitten juhlitaan semmoista jotain ikivanhaa juhlaa. Ei ole mitään muuta juhlimisen aihetta, niin juhlitaan sitten sitä aina. Ja hienot teatteri, laitetaan hienot paraatit. Semmonen, tai kulis, semmonen niin leikitään, että ollaan niin mahtavia. Vittu, ihan täys paska valtio. Ei vittu, on naurettava valtio loppujen. Niin kuin, tai mä en ole ennen sitä vastustanut noin, mutta tai niinku mä, kun siis ei tää länsi, on sit taas tämmönen mädäty, tämmönen satana soija yhteiskunta. En mä tätäkään ylistä. Niinku kumpikin on paska vaihto, et niinku paskoja vaihtoja kumpikin. Siis mä en vihaa niinku venäläisiä, niinku varmasti hyviä tyyppejä. Ja sit just, että siellä ei oo tätä mädätystä. Et se olisi tavalla, eli, mut se johtoporras. Ja toi just tommonen pelleily. Se on ku kiuk semmonen pikkupoika, niinku, ku mäkin haluun vittu leikki, niinku, ku se on se Kiina on oikee, niinku jenkeille. Jenkit on numero ykkönen. Ja Trumpikin sanoi China. Eli se on, Kiina on se ainoa vakavasti otettava uhka. Niin Putini siellä manletti. Mäkin haluun. Mä itken, jos mä en ole vittu. Se haluu niinku, se on kiukutteleva pikkupoika. Ja no, niinku ihan fyysisestikin pikkupojan mittainen, niin se on naurettava valtio. Niinku nyt se selvisi mulle, miten pelle valtio se on. Kiina oikeesti niinku, ei jenkit niinku edes ota vakavasti, ei kukaan edes loppujen lopuksi ota vakavasti tota Venäjän pelleily. Siis totta kai ase, kyllähän sä saat aseilla tietysti vähäksi aikaa semmoisen happeningin. Niinku, totta kai kyllähän niillä aseita on. Niinku, kyllä aseita tietysti on. Ja, niinku, mut näkö, no ainakaan nämä sotamenestykset. Ei ne osaa sitäkään oikein kunnolla näköjään. Vai onks niillä sitten, eikö ne ole vielä edes. Yrittääkö ne olla vanhoilla aseilla selvit, että toi olisi niin helppo nakki. Et sitten kun Eurooppa vallot, eli huomenna kun alkaa 3. maailmansota, niin sitten vasta
kun hyökätään Eurooppaan, niin sitten otetaan ne uudet aseet käyttöön. No joo, siis kyllähän aseita, kaikki rahat laittaa aseisiin, niin kyllä sä sillä vähän aikaa pystyt olemaan kova jätkä. Mut sit Kiina on niinku todellinen, ei se siellä uhoile tolleen, kun se on talo, mut se kyllä sekin uhoilee sitten, kun se tietää, että sit, kun se on tarpeeksi vahva. Ei se vielä, se pitää eka talous nousta niin paljon, että se... Mut Venäjä on ihan... Niinku... No just, no Backmanit ja noihan tietysti niinku Venäjä on maailman mahtavia valtia. Mitä ne on saavuttanut muuta kuin tollaista öyhötä, niinku aseilla öyhötä, tai niinku ne paraatit? No just se Venäjän saavutus, tommoset vitun paraatit, missä on satana jotain varmaan pahvista tehty ja jotain. Vittu. Ei sitä voi kuin nauraa tolle Venäjän pelleilylle.